Je to Moskvič 407 s rokom výroby 1960. Je to model, ktorý sa vyrábal od roku 1958. Keď sa na ňo pozriete, hneď na prvý pohľad je vo fantastickom stave, totiž má úžasného pána, ktorý ho renovoval, stará sa oň a pravidelne s ním jazdí. A motortér, ami még a mai napig gyári fényezésű, és nagyon szép állapotban van még a fényezése. Motortérben, ami még egyedi, ez a bakelit akkumulátor takaró, védő, ez már ebbe a szériában nem volt jellemző, korai szériák jellemzője volt. Én ebbe ezt már utólag tettem bele, mert tetszik, tehát ezt az autót így a magam ízlésére formáltam, mert gyárilag gumiütközőbabák voltak, ez fémütközőbabás, még az első szériákra jellemző, amik 1976-77-ben jöttek ki, abból ide Magyarországra nem került, ez így ezzel a felállással, ilyen autó még egy az országban nincs. Jos tahdot ajaa mukavasti, osta Mosse. Jos tahdot ajaa huokeasti, osta Mosse. Jo matkaa luistaa ja syytä on myös muistaa. Sen halpuus, näkö, tehokkuus, sen edut arvokkaat. Kaikille ilmoille, kaikille teille. Uusi Moskvit Skandinavia. Uudet urheilumalliset polkimet, entistä helpompi ohjaus, parempi jousitus, edullisempi hinta. Joka tielle. If you happen to have a true friend like the Moskvich Deluxe, you may be sure that it will never let you down. Moskvich Deluxe. Saammeko esitellä vauhdikas, turvallinen ja monikäyttöinen Elite-sarja, josta varmasti löydätte sopivan auton omaan käyttöönne, kunhan tutustutte niihin tarkemmin. Tehdäänpä nyt niin. Tässä terästetty suursuosikki Elite 1500M, tyylikäs, nykyaikainen kulkuneuvo, kaikin puolin katsottuna. Vahvapeltinen kori kätkee sisäänsä modernia tekniikkaa enemmän kuin muut tämän hintaluokan autot. Moottori on lyhytiskuinen, nelisylinterinen rivimoottori, jossa on yläpuolinen nokkaakseli. Termostaatilla ohjattu imusarjan esilämmitys. Se on läpihengittävä kone. Imusarja ja pakosarja ovat moottorin eri puolilla. Kaasuttajan ilmansuodattimessa on erilaiset käyttöasennot talvea ja kesää varten. Eliten moottorin 80 hevosvoimaa antavat 150 kilometrin huippunopeuden ja takaavat turvalliset ohitukset. Kun on vauhtia ja voimaa, tarvitaan turvalliset jarrut. Ja Eliten jarruissa onkin alipainetehostin sekä takapyörien lukkiutumisen estävä paineentasausventtiili. 1500-sen sisätilat ovat tilavat ja käytännölliset. Tässä muutamia yksityiskohtia. Vakiovarusteina 3 pisteen turvavyöt, tartuntakahvat, mukavat istuimet, jotka kääntyvät näppärästi myös makuasentoon, sekä raitisilmatuuletus. Eliten mittarivarustus on sangen runsas ja ajoa helpottavia lisävarusteita on paljon. Ja ne ovat hyvin sijoitetut. Lattiavaihteen liikeradat ovat lyhyet ja täsmälliset.
Suorakaiteen muotoiset etuvalot ovat tehokkaat. Ja vaakasuorat takavalot hyvin näkyvät. Sekin on turvallisuutta. Bensiinitankin korkki on rekisterikilven takana piilossa vierailta. Eliten tavaratila on avara. Se vetää yli 600 litraa ja sinne mahtuu mainiosti monenlaista kuljetettavaa. Moskvich Elite 1500M on turvallinen ja mukava kaikissa ajo-olosuhteissa. Yhtä hyvin kaupungin kaduilla kuin maaseudun useasti huonokuntoisillakin teillä. Uudessa Elitessä on paljon sellaisia vakiovarusteita, jotka puuttuvat monesta saman hintaluokan autosta. Elite-sarjaan kuuluvat myös paketti- ja farmarimallit. Niissä on henkilöauton ominaisuudet, mutta runsaasti käyttökelpoista tilaa, ja ulkonäöltään ne ovat modernin tyylikkäitä autoja. Lastaaminen ja purkaminen käy näihin käteviin käyttöautoihin vaivattomasti. Se on osoitus pitkälle viedystä suunnittelusta, jossa ei ole unohdettu perheen pienimpiäkään. Kätevää tilankäyttöä, mukavaa menoa, turvallisuutta ja taloudellisuutta. Se on Moskvich Elite, jota tuo maahan Oy Konela AB, joka jälleenmyyjineen huolehtii myös autonne huollosta ja varaosien saannista. Siispä, mikä estäisi teitä tekemästä järkevää ratkaisua, josta on iloa ja hyötyä teille ja perheellenne pitkäksi aikaa? Valitkaa omanne monipuolisesta Elite-sarjasta ja saatte nykyaikaisen auton. Vauhdikkaan ja turvallisen, tyylikkään ja taloudellisen Moskvich Eliten. Tervetuloa mukaan tyytyväiseen Elite-joukkoon. Na hát ugye ez se a műszerfalas Superluxnak a műszerfala került gyárilag a szudáni moszkvicsokba. Volt amelyiknek az ajtókártyújai is még szebbek voltak, mert ez ugyanolyan, mint a többi 2140-esé. Ami hozzánk jött be bontást, annak például ilyen más színkombinációjú a kártyúk. De nagyon szép, ez is. A hodiny. Tu sa opravuje čas Áno. a tu naťahujete. Počujte, jak cvaka. Áno. To sú naťahovacie hodiny? Áno, naťahovacie. Jazda v 407 si vyžiada sústredenie. Napriek tomu, že sa v nej svet trocha spomalí, úzke pneumatiky neprinášajú veľkú stabilitu. Cestovná rýchlosť do 80 je taká akurát. Je úchvatné, ako bežné auto pre bežných ľudí dokáže prilákať pozornosť. Stačí mu, že má pár rokov navyše.